Moikka! Tänään haluan kertoa vähän kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnasta, joka on kanssa yksi näistä Helsingin kaupungin toimialoista. Eli siellä päätetään liikunnan, kulttuurin, kirjaston ja nuorison asioista. Nämähän on kaikki tosi kivoja asioita ja vihreät haluukin nimenomaan varmistaa, että nämä on kaikille saavutettavia omasta taustasta tai varallisuudesta riippumatta. Eli halutaan, että turvataan tämmöiset palvelut kaikille, koska se edistää tosi paljon kaupunkilaisten hyvinvointia ja esimerkiksi ennaltaehkäisee vaikkapa erilaisia sairauksia. Ja nyt kun Helsinki kasvaa, niin sitten pitää huolta siitä, että meillä myös tämän toimialan budjetti kasvaa riittävästi. Eli esimerkiksi liikuntatiloja ja muita kulttuuri- ja harrastetiloja totta kai tarvitaan enemmän, jos täällä on enemmän asukkaita, koska muuten kaikki ei vaan yksinkertaisesti mahdu harrastamaan. Liikuntajaosto on mulle näistä kaikista tutuin, koska viimeiset 4 vuotta mä oon saanut toimia tuolla liikuntajaostossa varajäsenenä. Viime vaalien jälkeen mut valittiin siihen tehtävään ja siellä me ollaankin aktiivisesti edistetty sitä, että ihan jokainen pääsisi Helsingissä liikkumaan. Ja mun sydäntä lähellä on esimerkiksi lasten ja nuorten maksuttomat harrastusmahdollisuudet. Ja Helsinki parhaillaan pilotoikin just Suomen harrastamisen mallia, missä tuodaan yhteistyössä järjestöjen ja seurojen kanssa harrastukset koulupäivän yhteyteen maksutta. Ja tätä pitää jatkaa myös ensi valtuustokaudella. Liikuntajaostossa myös jaetaan avustuksia seuroille ja varmistetaan, että esimerkiksi tiloja on riittävästi ja siihenkin saadaan avustuksia. Ja vielä yksi tärkeä juttu mulle on, että kaupungissa on myös sellaista vapaata liikkumistilaa, eli on tilaa höntsävuoroille ja yleisöluisteluille, että vaikka seuratoimintakin on ihan super tärkeää, niin täytyy olla myös vapaata tilaa näissä kaupungin liikuntapaikoissa. Sitten tuolla nuorisopuolella huolehditaan kanssa nuorisotyön avustusten toteutumisesta ja varmistetaan, että nuorten ääni tulee kuuluviin kaupungissa, koska nuorilla alle 18-vuotiailla ei ole vielä äänioikeutta, niin tätä varten on aloitejärjestelmä ja nuoret tekeekin joka vuosi paljon aloitteita ja niitä on hyvä seurata. Siellä usein toivotaan just nimenomaan uusia tiloja harrastamiseen, esimerkiksi tanssiin tai skeittaamiseen. Ja paljon kouluun liittyviä aloitteita on myös ollut kasvisruokaan liittyen koulukiusaamisen torjumiseksi ja muuta. Ja vihreät haluaisi vielä entistäkin enemmän edistää sitä, että nuorten ääni tulisi paremmin kuuluviksi. Ja mehän laajasti kannatetaan myös äänioikeuden laskemista siihen 16 ikävuoteen, mutta sitä ennen olisi hyvä esimerkiksi, että nuoret pääsis vaikkapa seuraamaan tätä päätöksentekoa ja esimerkiksi sais puheoikeuden kaikissa eri kaupungin toimielimissä niin halutessaan. Ja viimeisenä tällä toimialalla on vielä toi kulttuuri- ja kirjastojaosto ja sielläkin myönnetään avustuksia esimerkiksi taide- ja kulttuuritoimintaan ja vihreille on myös tosi tärkeää turvata kulttuuri- ja taiteen toimintaedellytykset ja myös tässä niin kun budjettia kannattaisi mun mielestä kasvattaa, koska kaupunkilaisilla on ihan huippua luovaa toimintaa ja se myös edistää muun muassa mielenterveyttä todella paljon. Kirjastot puolestaan on oikeastaan varmaankin
Suomen sivistyksen kehto. On ihan huippua, että meillä on tämmöinen avoin lainausjärjestelmä kaikille ja esimerkiksi oman kotini läheltä löytyy 2 kirjastoa kilometrin säteeltä, mikä on ihan huippuhienoa. Ja lähikirjastot tuleekin myös jatkossa säilyttää. Kirjastot ei ole pelkästään lainaamista varten. Siellä on erilaisia laitteita, mitä ihmiset pääsee käyttämään. Ei tarvitse sen takia sitten omistaa niitä itse kotona, vaikkapa tulostimia. Osa tarvitsee tietokoneita siellä, 3D-printtereitä, ompelukoneita. Ihan todella paljon erilaisia juttuja ja näitä me voidaan vielä enemmän kasvattaa ja se onkin osa myös kiertotaloutta, että ihmiset pystyy käyttämään palveluita muualla kuin itse ostamalla. Ja lisäksi kirjastot luo yhteisöllisyyttä järjestämällä paljon erilaisia tapaamisia ja tapahtumia ja se onkin vähän niin kuin kaupunkilaisten olohuoneen jatke siitä syystä. Ja totta kai lapset koulun kautta saa sitten kirjastoihin kanssa kosketuksen ja siellä saavat niin kuin siihen lukemiseen hyvät edellytykset myös, koska meillä on niin hyvin kirjastoja olemassa. Toivottavasti tämä avasi sulle vähän enemmän sitä, mitä kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunta Helsingissä päättää. Ja laita viestiä, ootko samaa vai eri mieltä. Onko nämä tärkeitä juttuja myös sulle? Kivaa päivää!